Kauksessa päätetään, että valitaanko mut. Messi, oh aika. Saatko sä pensevä? Mitä ihmekö nyt teillä nää osas? Stipaka. Au. No toi kysy. Ei! Oispä kyllä stipaka yksi. Gol! Come no. Oli. Yksi pehmo. Bohaka! Mitä se soutii Bohaka toskaan välistä? Thank you.
voit syyttää mua Liisan lähtöstä. Aikuiset ihmiset ottaa nyt ihan rauhallisesti. Jos te haluatte riidelle, menkää nytkin muualle. Ei silleen, että Severi kuulee kaikki se omaan huoneeseen. Se on syytön sun naissotkuihin. Paula, ei ole. Mä vannon, että mulla ei ollut mitään käsitystä Liisan lähtöaikeista. No, sä saat mun paljastamaan kaiken sen kuule, mitä Nismo oli vedättänyt sitä ennen muuta. Siitä Liisa raivostuu. Tai ihan muuta kuin rakkaan. Kyllä Joona tai Jasi. Aika vaan nyt on vieressä. Mennään edes kertoa. Ei saa tietää tästä. Ei ainakaan multa. Kiitos. Taisin olla aika tyhmä, kun en tainnut laskea tätä yhtälöä. Tai sit vaan mitätön, kun mulla ei tarvinnut edes kertoa. Laskee yks plus yks. Mä kyllä siitä pahemmin kellekään huudeltukaan. Vaikka kyllähän Joona tai ja Cindy ja Jirikin tiesi. Ja oikeastaan varmaan kaikki muutkin, jotka osas laskee yks plus yks. No mut mä lupaan, että Peppi ei saa tietää tästä. Tai mä kyllä siitä pahemmin kellekään huudeltukaan. Mikä ei tiennyt? No ei se nyt mikään salasuhde ollut. Tai mä kyllä siitä pahemmin kellekään huudeltukaan. Mennään edes kertoa. Siis mitä, mistä sä nyt oikein kuulet? No ensi kerralla, kun sä puhut sun salaisuuksia, niin kato, ettei taika vaan nyt on vieressä. Mä kuulin, mitä sä sanoit. Miksi sä yrität olla iskä? No, mä vaan pilailin. Mä... Mitsi, mun piti katsoa, että monen se yks leppä menee. Tai tietenkään me taas leppä. No me ei mun puhelimella. Moiseks, monen se... Arvasin noin kanssa vaan kahdesta. Mutta ei olla, sä olet ennätä muuja Iidakaan. Mitsi, mun piti katsoa, että monen se yks leppä menee. Tai tietenkään me taas leppä. No me ei mun puhelimella. Voiseks mä? No totta kai voit. Thank you.
Eihän sä sattunut näkee Pepiä mun valokuvaa. Onko se kadonnut tuolta pöydältä? Miten toi sulle joutunut? No mä imuroin sun huoneessa ja se meni rikki. No vaihoin siihen just kehyksetkin. Miksi sä et sanonut mitään? Mä sain kyllä itse siitä. Tullut pila kaikki. Jos me saadaan kerrottua nopeasti poliisille, aini, nyt muistiikin tämän. Mitä sä keuhut siihen? Muuttako kaikille, missä se on liha? Oi emmetti! Tää äiti rakastaa sun ihan valtavasti. Kummalaks se kirosi? Sä syyttää itties. Mä en mitään yksin oo. Onko se liha pitää? Sitten pitää sua! Joka saa laittaa voin. Edelleen noin vaan ulkomaille. Sus on varmaan tai vikko. Tulos! Mitä sä sit on toi paratuhka? Säätiön perustaminen ja rekisteröinti. Viinakin tehdä mun rahoillani jotain tärkeää. Musta on sinänsä ihan niinku hauska tapa hypätä. Mitä vikaa olis tekstarissa? Oi emmetti! Pittu! Anteeksi.